Ole hyvä. Keltaista pilpaista. No niin, rauhaa teille kaikille ja terveisiä Kanadasta. Minua monella nimellä kutsuttu. On jossakin lehtimainoksessa oli, että puhumassa Marko Seljola. Sitten eräässä mainoksessa oli, että Marko Selkojoki. Ja tänään tuli uusi, eli Perkoilako se oli vaan mitään. Perkoma, tämä ei kun parane. Se on oikein. Joo, ilo olla täällä. Täällä on väkevä Herran hengen läsnäolo. Kiitos Jumalalle. Eikö näin? Vai miltä siltä puolelta tuntuu? Halleluja. Kiitos Jumalalle. No niin, mitä me teemme tässä tilaisuudessa, niin me käymme Jumalan sanaa. Eilen illalla mulla oli suuri etuoikeus. En ole vielä koskaan kokenut tuota kokemusta, mikä tapahtui eilen illalla. Se kokemus oli se, että sain suoraan lentokoneesta kävellä saarnatuoliin. Yleensä aina on saanut vähän aikaa odotella, mutta eilen oli hieno homma. Lentokoneesta vaan ja sitten suoraan tähän näin ja mikrofoni käteen ja sana julistamaan. Minä nyt sen enemmän tässä näitä alkutarinoita tarinoi, enkä kerro mistä tulen tai kuka olen. Kertoillaan niitä sitten myöhemmin, jos tarvetta on. Nyt me käymme Jumalan sanaan ja tämä raamattu tunnin, nyt pidän raamattu tunnin, onko se okei? Okay? Sillä puolet kansasta odottaa, että nyt pitäisi tulla semmoinen tulta ja tulikiveä ja voitelua ja ristiä oleva herätyspuhe, mutta se ei tule vielä. Se voi tulla illalla. Ja tämä on nyt semmoinen julistava raamattu tunti. Ja me olemme nyt näissä helluntain ajassa. Ja mulla on niin mielenkiintoinen raamattu tunti, että täällä on niin pitkä otsikkokin, että
Minä annan sulle kohta oikean otsikon ja sitten annan lyhennelmän version. Haluatko kuulla kumman ensiksi? Pidemmän version vaan lyhyemmän? No niin, pitkä versio on tämä. Pyhän hengen vuodatuksen ilmaisut ja mitä voimme oppia niistä? Osa yksi. Ei kuulosta ihan mielenkiintoiselta. No, jotta me muistaisimme, niin pistetään otsikoksi sitten, että helluntaivoima, osa yksi. Illalla on helluntaivoima, osa kaksi. Ja katsotaan nyt, mitä tästä oikein tulee. Kiitos Jumalalle. Vielä te, jotka olette täällä nyt ensimmäistä kertaa, saamme olla kasvatusten tässä, niin ottakaa vastaan terveiset Pohjois-Amerikan suomalaiselta helluntaiherätykseltä. Ne lähettivät vilkutusterveisiä sieltä Pohjois-Amerikan ja Pohjois-Kanadan uskon ystävänne, siirtolaiset sieltä. Meidän esimiehemme Paavo Korpela lähetti terveisiä, hän on Toronton pastori. Ja myöskin meidän kotiseurakuntamme, Thunderbayn Saalem seurakunta. Meille aina siellä merkkaa hirveästi terveisiä. Olemme nimittäin siellä Kanadassa, niin jos te tunnette joskus koti-ikävää Suomeen päin, onko joku joskus kokenut sellaista täällä? Koti-ikävää tuon Lahden toiselle puolelle. Aivan. No arvatkaahan, miltä se tuntuu Kanadassa. Atlantti on välissä. Se on kuulkaa pitkä matka se. Ja meille siellä Thunder Bayssä vielä tuplaten, kun ajatelkaa, että Thunder Bay on niin syrjässä. No meistähän se tuntuu, että me olemme ihan keskellä. Mutta muut ovat meistä vähän kauempana. Ajattele, että Kanadan lähin kaupunki on 675 kilometrin päässä Thunder Baystä. Siis kuulit aivan oikein. Lähin kaupunki Kanadassa Thunder Baytä on 675 kilometrin päässä meistä. Me olemme tosi kaukana. Ja Amerikan puolella, me ollaan 50 kilometriä USA-rajasta, niin Amerikan puolella lähin kaupunki on 350 kilometriä. Maa on suuri, välimatkat on pitkät, ja aina kun me siellä päin lähdemme matkalle, niin me puhumme tunneista. Kuinka monta tuntia menee sinne, ja kuinka monta tuntia menee tänne. Ja ajatelkaapa tällaistakin hommaa, että kun 11 vuotta sitten, minun piti mennä suoraan sanoa. No, saanko kertoa tämän, ennen kuin menen sanaan? No niin. Kun ensimmäisellä kesälomalla 11 vuotta sitten olimme siellä vaimoni ja Elisan ja Oskarin ja Saaran kanssa. Meillä on, olemme vaimoni Elisan kanssa muuten viikon päästä 18 vuotta olleet naimisissa. Ja meidän Oskarin poikamme on 16 ja Saara tyttäremme on 15. Ja sitten meillä on Viljami, joka on Kanadassa syntynyt. Hän on meidän perheemme ainut Kanadan kansalainen. Mutta siinä vaiheessa oli vain Oskari, Saara ja Elisa ja minä. Lähdimme neljästään kesälomamatkalle, niin minulle iski hulluus. No katsokaa, kun Amerikka on niin suuri maa, niin me lähdimme ajamaan. Meillä oli alkusuunnitelma, että ajetaan preerian läpi tuonne Vancouveriin. Ja sitten lipsautetaan USA:n puolelle ja rajan tuntumaa pitkin ajetaan takaisin Thunder Bayhin. No nyt meiltä Thunder Baystä Vancouveriin, kuka, jos tiedät, niin älä nosta kättäsi. Mutta jos et tiedä ja vaan arvaat, niin arvaappa monta kilometriä on Thunder Baystä Vancouveriin matka. Tai huuda vaikka arvaus. 4000. Sinä tiesit. Mutta ei, se oli väärässä siitä huomioon. Eli onko joku toinen arvaus? 4000. 4000. No se meni just siitä välistä. 3500 kilometriä. Niin, me lähdettiin ajamaan sitten sinne ja se on mahtava fiilinki, kuulkaa, kun tullaan Winnipegin jälkeen preerialle. Yksi vuorokausi joka suuntaan on ihan tasasta. Ihan tasasta, niin kuin Pohjanmaata, mutta yksi vuoro 24 tuntia joka suuntaan vaan semmoista flättä. Sitten kun lähdetään sieltä menemään, tulee Kallionvuoret. Suomalainen ei koskaan totu siihen tunnelmaan, kun Kallionvuoret rupeaa häämöttämään siellä niin kuin tuolla pinnanrajassa ensiksi näyttää jotakin jyhkeitä rupeavan nousemaan ja kun kilometrit vaan etenee, niin kohta ne tulee tuohon ja kohta ne on tuossa ja kaikilla on niska kipeänä, kun pitää katsella. Se on valtava tunne katsoa Kallionvuoria. Ajoimme sinne Vancouveriin ja sitten kun meidän piti lähteä tulla kotimatkalle, niin minä sanoin vaimolleni Elisalle, että ei.
Ei me nyt minnekään kotia tästä lähetä. Meillä on koko Amerikka edessä, että mitä järkeä nyt lähteä rajan tuntumaan ajamaan kotiamme. Nyt me lähdemme vaimo Kaliforniaan. Ja niin me sitten lähdettiin ajamaan sitä länsirannikkoa pitkin ja ajettiin San Franciscoon. Ja sieltä sitten, kun olimme San Franciscossa sen Tyynen valtameren rannalla, hirmuisen lämmin, mahtavat kelit. Ja me olisimme voineet jäädä sinne vaikka viikoksi ottamaan aurinkoa. Katsos, kun oli kesäloma. Mutta meikäläiselle iski hirveä matkanteon polte. Olin siinä ja ajattelin, että no kyllä tämä Kalifornia on nyt nähty. Että eiköhän tämä riitä, että on vielä koko Amerikka edes, että vaimo, lähdemme ajamaan takaisin tuonne eri suuntaan. Ja niin me lähdetään ajamaan. Ajamme siitä Amerikan poikki ja tulemme Yellowstone Parkkiin. Se on semmoinen kuuluisa puistoalue siellä Amerikoissa. Ja niinpä sitten kun tyrkkäämme telttamme pystyy, huomaamme, olisimme voineet viittää viikon siellä lämpimässä auringossa, kuunnella Tyynen valtameren liplatusta, niin me ajettiin isännän mielen oikusta yhdeltä istumalta sinne Yellowstone Parkkiin. Ja kun teltta oli pystyssä, minä istuin semmoisen kannon nokassa pääpainoksissa ja sanoin vaimolleni Elisalle, tämä on aivan käsittämätöntä. Elisa, tämä on siis aivan käsittämätöntä. Että Elisa, me olisi voitu olla viikko Tyynen valtameren rannalla auringon paistessa. Tämä leiripaikka, jossa me nyt olemme, tämä näyttää 100-prosenttisesti aivan samalta kuin Varkaudessa, omassa kotikaupungissa, mistä minä tien toisella puolella oli leirintäalue, jossa minä pienenä kävin aina leikkimässä. Tämä on prikulleen samanlainen kuin se Varkauden leirintäalue. Ja tämän takia piti hänet puhua. Ja sitten siellä oli vielä ihan järkyttävän kylmäkin, kun se oli niin korkealla siellä maan pinnasta. No ei se mitään, sitten ajettiin kotia. 21 vuorokautta olimme tuolla lomamatkalla. Kuka arvaa montako kilometriä tuli matkamittariin? Voit huutaa ihan spontaanisti. 11 000. Mitä siis 10 kilometriä, niinkö? 10 000, niinkö? 11 000. Kuka sanoi mitä? 15 000 sanoi eräs sisään. Hienoa. Astori Mika Halkola voi tarjota sinulle kahvit tilaisuuden jälkeen. Jos hän sopii. Kuka oli hän? Pastori tarjoaa kahvit ja vanhemmisto maksaa. 14 700 kilometriä tuli mittariin. Sen yhden reissun aikana, kun soitin Varkauteen isälleni ja äitilleni, niin eivät uskoneet. Minun piti monta viikkoa vakuutella heitä puhelinkeskustelussa, että tämä on totta. Me oikeasti ajoimme kesälomamatkalla noin monta kilometriä. No, Pohjois-Amerikka on suuri maa, mutta joka tapauksessa ottakaa terveiset sieltä sitten vastaan näiltä helluntai-ystäviltä ja uskon-ystäviltä. Ja nyt Jumalan sana. Elikkä puhumme pyhän hengen vuodatuksesta. Ja tämä on nyt sellainen tutkielma, jonka haluan teille julistaa oikein tehokkaasti. Nyt tässä on tunnin saarnan aiheet, jotka lupaan saarnata teille 35 minuutissa. Mutta se vaatii nyt sitä, että ole kovasti rukouksen hengessä, koska muuten se ei onnistu. Jos et rukoile paljon, tämä livahtaa 1,5 tunnin saarnaksi ja sitten meillä menee ohjelmat sekaisin. Tehdään näin yhteistyötä. Eli nyt Luukkaan evankeliumissa ja apostolien teoissa, kun me tutkimme näitä kahta mahtavaa Jumalan sanan osaa, niin näissä kahdessa dokumentissa, siis Luukkaassa ja apostolien teoissa, on 5 ilmaisua, jotka puhuvat samasta asiasta. Niin kuin meillä on sellainen termi, että rakkaalla lapsella on monta nimeä. Minähän voisin nyt itseäni soveltaa tätä, että olen Perkomaa tai Perkoila tai Selkojoki tai Selkänahka, sanoi joku kaveri joskus minulle. Että rakkaalla lapsella on monta nimeä. Ja niin nyt tälläkin keskeisellä Uuden testamentin ilmiöllä ja kokemuksella ja siunauksella on monta nimeä. Ja nämä 5 ilmaisua, jotka näissä dokumenteissa tulevat esille, huomaa, puhuvat samasta asiasta, mutta vähän eri kulmasta. On 1. Voimalla pukeminen. 2. Pyhällä hengellä kastaminen. 3. Voiman antaminen. 4. Pyhällä hengellä täyttyminen. Ja 5. Hengen vuodattaminen. Kaikki nämä ilmaisut ovat samoja asioita. Ja nyt menemme kohtaan numero 1.
Voimalla pukeminen. Luukkaan evankeliumi luku 24. Ja täällä Jeesus Kristus antaa lähetyskäskyn Luukkaan evankeliumin dokumentoimana. Ja täällä luvussa 24, jakeessa 46-49 sanotaan seuraavat sanat. Ja hän sanoi heille, niin on kirjoitettu, että Kristus oli kärsivä ja kolmantena päivänä nouseva kuolleista. Ja että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessänsä kaikille kansoille alkaen Jerusalemista. Te olette tämän todistaja ja katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut. Mutta te, pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima korkeudesta. Puetaan voima korkeudesta. Nyt tämä sana pukea, tämä konkreettisesti kuvaa sanaa pukea. Tämä ilmaisu on ihan sama kuin mitä nyt tässä tapahtuu. Takki on nytten päältä pois. Ja sitten tapahtuu ihme. Takki päälle puetaan. Ja tämä ilmaisu, jota Jumalan henki sanassa käyttää, tämä on ihan se sama, kun sanottiin, että Johanneksella oli puku kamelin karvoista. Hänet oli puettu tähän kamelin karvapukuun. Eikö se muuta aika mahtava kato, kun joku veli tulisi jonain sunnuntaina kirkkoon ja sanoi, että mulla on vaan kamelin karvapuku. Että mitäpäs tuumaa tästä, että sulla on vaan italialaista silkkiä, mutta mulla on vaan kamelin karva. Joka tapauksessa puetaan. Sitten tuhlaaja pojan kohdalla. Tuokaa pian parhaat vaatteet ja pukekaa hänet niihin. Ihan sama ilmaus on tässä Raamatussa käytetty. Ja kun sanotaan, että Jeesus oli puettu purppuraviittaan, samaa ilmaisua käytetään juuri näissä Raamatun kohdissa. Ja nyt aivan samalla tapaa kuin ihmiset oli puettu vaatteilla, Jeesus tarkoittaa, samalla tapaa teidätkin tullaan pukemaan Pyhän Hengen voimalla. Ennen te olitte ilman varusteita. Ennen te olitte ilman vaatetusta, mutta kun Pyhä Henki tulee, teidät puetaan kunnon pukuun. Ja tämän puvun alla, tämän puvun vaikutuksesta, teillä on se sama auktoriteetti, joka minulla on. Sama puku, joka oli minun päälläni, sanoi Jeesus toisin sanoen tässä, sama puku tulee teidänkin päällenne. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Nyt Luukas 9:1, kun me tätä lähetystyön historiaa tarkastelemme, niin huomaan nyt, kun me puhumme tätä asiaa tästä näkökulmasta, että puetaan voimalla. Niin Luukkaan evankeliumin luvussa 9:1-2 kerrotaan, kuinka Jeesus lähetti opetuslapsia. Ja täällä sanotaan näin. Niin hän kutsui kokoonne 12 ja antoi heille voiman ja vallan kaikkia riivaajia vastaan ja voiman parantaa tauteja. Ja hän lähetti heidät julistamaan Jumalan valtakuntaa ja parantamaan sairaita. Voima ja valta. Ja nyt Jeesus välitti saman voiman. Saman voiman, mikä hänellä oli, tämän voimalla pukemisen kautta opetuslapsillensa. Ja huomaan nytten. Kun opetuslapset olivat tässä tilanteessa, että Jeesus lähetti heidät, ja Jeesus antoi heille vallan ja voiman, opetuslapsilla, huudanko minä vähän liikaa? Et. Onko ihan okei? Okay. En puhu liian kovalla äänellä. Et. Aina pitää välillä kysellä, ettei kansa mene jumiin. Katsos, joskus voi innostua huutamaan silleen, että siellä rupeaa väki, niin että älä äijä huutele liian kovasti. Jos huudan kovasti, niin sanotaan, että puhu poika hiljempaa, niin mennään tehdään tällaista yhteistyötä. Ajattelen näin, että opetuslapsilla tuossa tilanteessa ei ollut mitään epäselvyyttä siitä, mitä tapahtui.
He tiesivät, he olivat olleet Jeesuksen kanssa ja he tiesivät, että nytten tämä voima, tämä valta, joka meidän päällemme tulee, se on prikulleen se sama, joka vapahtajan yllä vaikutti. Aivan se sama voima, voitelu, se sama pukeminen, mikä Kristuksen päällä, nyt se on meidän päällämme. Ja huomaa, kun Raamattu kuvailee, kun Luukas kuvailee sitä voimaa ja vaikutusta, joka Jeesuksen päällä oli, kun hän oli tekemässä maanpäällistä palvelutyötänsä. Kun Luukas on kirjaillut Pyhän Hengen innoittamana näitä tilanteita, kuuntele rakas sisareni ja veljeni tarkkaan. Kaikki nuo ilmaisut, missä puhutaan sitä, että Pyhän Hengen voima virtasi Kristuksessa, ne olivat käsin kosketeltavia, konkreettisia ilmaisuja voiman liikkumisesta, voiman tuntemisesta ja voiman välittämisestä. Huomaa, ei ollut siis kyse jostakin abstraktisesta tämmöisestä teoria-asiasta, vaan kun Raamattu sanoo muun muassa näin, että Luukas 4.14, Jeesus tuli hengen voimassa. Jeesus tuli hengen voimassa. Tuossa tuo sana, mitä kuvataan, niin ei se voima ollut semmoinen kuvakieli, että sieltä kaveri tulee hengen voimassa. Niin kuin symbolisesti. Ei, vaan tämä hengen voima kertoi, että Jeesus oli ladattu. Jeesus oli päästä varpaisiin ladattu tällä Pyhän Hengen läsnäololla konkreettisesti. Ei siis teoriassa. Ei niin, että hänen nuppinsa oli päällä teologista tietoa tästä asiasta, että näinhän se on. Vaan kun Jeesus tulee, saapuu hengen voimassa, on Jordanilla täyttynyt hengellä, paholainen on kiusannut erämaassa. Kun Jeesus saapuu, hän saapuu hengen voimassa. Ja tämä ilmaisu on aivan konkreettinen. Se on niin konkreettinen, että se ikään kuin kuva, että kun Jeesus käveli kansanjoukon keskellä, niin siinä saattoi vieressä oleva sisartaan veli ruveta tuntemaan tämän voiman jo hänen vieressään. Huomaa, ei kuvaa kieltä, vaan konkreettista kokemusta. Ja nyt kun menemme eteenpäin, niin Luukas 6.19. Luetaanpas tämän. Luukas 6.19. Ja jäi 18. Ja myös ne, jotka olivat saastaisten henkien vaivaamia, tulivat terveiksi. Ja kaikki kansa tahtoi päästä koskettamaan häntä, koska hänestä lähti voima, joka paransi kaikki. Hänestä lähti voima. Tämä ei ole kuvakieltä. Vaan kun Luukas kirjoittaa kreikan kielellä näitä termejä, ystävät, tämä ei ole kuvakieltä, vaan siinä sanotaan ihan juuri se, mitä siinä sanotaan. Hänestä lähti voima. Ja kun voima lähti Jeesuksesta, Jeesus tiesi, että milloinka voimaa lähti. Ja kun voimaa lähti ja kosketti ihmistä, niin ihminen tunsi. Anteeksi, kun hui, hui. Minä olen ollut 12 vuotta seurakuntapastorina, en minä aina huuda. Mutta vastaanottaja tunsi, milloinka voima tuli. Näin Luukas kuvailee. Tämä on se Luukkaan kieli, mitä hän käyttää. Ei mitään semmoista tuolla ylhäällä menevää. Vaan kun voima lähti, niin voima lähti. Voima virtasi ja se tunnettiin, koska on kysymys konkreettisesta Pyhän Hengen voimasta. Ja te muistatte vielä sen tutun kertomuksen siitä naisesta, jolla oli verenjuoksutauti. Luku 8 jäi 46. Jeesus sanoi, joku minuun koski. Sillä minä tunsin, että voimaa lähti minusta. Siellä kansanjoukossa sairastava sisar on. Ja hän ajatteli, että kun vaan saan koskettaa Jeesuksen viitan lievet. Ei tarvitse edes Jeesuksen tulla minun luokseni juhlallisesti rukouspalvelussa. Ja tullut, sairastava sisar, lapseni, tyttäreni. Nyt minä laitan juhlallisesti käden sinun otsallesi ja nyt se tulee. Ei. Vaan sisar ajatteli tuskansa keskellä, että ihan riittää kun vain Jeesuksen viitan lievetti, jos saat hipasta. Ja mitä tapahtui? Tuo janoava, kaipaava uskon ote tuohon viitan liepeeseen. Ja puh! Sieltä tuli. Jumalan voitelu virtasi konkreettisesti.
tunnettavissa oleva. Ja ystävät, tämä on niin konkreettista, tämä helluntaivoima, johonka Kristus oli puettu ja johonka nytten opetuslapset puettiin. Kun opetuslapset saivat jo tässä tilanteessa alkumaistiaisia helluntaista, he tiesivät, että nyt me koetaan jotakin samankaltaista, mitä meidän vapahtajamme on kokenut. Halleluja! Ei tarvitse epäillä ja ajatella, että onko vai eikö ole. Voima on todellista. Oletteko samaa mieltä? Amen. Onko joku, joka vastustaa? Älä nosta kättä. Kiitos Jumala. Tiedättekö, joskus on semmoinen mielenkiintoinen. Minä muistan ensimmäisen kerran. Minä muuten täytyy pyhällä hengellä tuolla Hartikansan leirikeskuksessa Varkaudessa. Ja siinä yhteydessä minä ensimmäisen kerran tunsin tämän voiman. Pyhän hengen voiman. Ja se tapahtui sillä tapaa, että mä olin ollut vasta puoli vuotta uskossa. Ja vanhemmistoveljet tulivat minun luokse. Olin 13-vuotias, 13,5-vuotias. Olin tullut siinä vuoden, edellisen vuoden lopussa uskoon. Nyt olen leirikeskuksessa. Menen yläkertaan, illalla rukouskokous. Ja siellä vanhemmistoveljet tulevat minun luokseni. Minä en tiennyt, enkä ollut kuullut, että tällaista voi kokea. Kun veljet laittaa kätensä minun päälle, minä tunsin, että voima meni minun lävitseni. Se oli niin kuin lämmin sähkövirta. Niin kuin olisin sanonut sähköiskun. Ja se sähköisku kesti niin pitkään, kun vanhemmistoveljet rukoili minun puolesta. Ja voi että tuntui hyvältä. Sellainen lämmin voima vaan meni minun lävitseni. Sitten kun veljet otti kätensä pois, se loppui. Ja kohta Varjolan Tino. Kuinka monelle pastori Tino Varjolan tuli? Hän on Lahdessa yksi pastoreista. Tino asui silloin Varkaudessa ja Tino oli yksi minun esimerkkieni nuorena poikana, kun tulin uskoon. Varjolan Tino tuli minun luokseni ja sanoi nämä sanat. Marko, kun laitan käteeni sinun päällesi, niin pyhän hengen voima tulee sinuun. Ja niin Tino laittaa kätensä minun päälle. Se sama kokemus, mikä hetken aikaa sitten, kun vanhemmistoveljet rukoilivat puolestani. Sama kokemus, mutta nyt vaan 10 kertaa voimakkaampi. Minä olen siinä tämän voiman alla. Minä tunsin, että nyt jotakin tulee. Ja minä tunsin, että nyt minua täytetään. Ja minä tunsin, että Jumala rakastaa minua. Ja minä tunsin, että tuon voiman latauksen yhteydessä hävisi se epäusko. Joka ikinen päivä uskoon tulon jälkeen tuohon päivään mennessä Piru oli ilkkumassa. Piru oli sanomassa, että Marko, mistä sinä tiedät, että olet oikeasti uskossa? Mistä sinä voit olla varma, että kun kotona rukoilit äitisi kanssa ja pyysit, että Jeesus tule minun sydämeeni, mistä tiedät, että Jumala kuuli sinut? Sinähän olet vain pikku pojan kloppi Varkaudesta, pienestä kylästä. Tuohon päivään, kun tuo voimalataus tuli. Minä muistan, kun kävelen Hartikansalon leirikeskuksesta alas, niin minä mietin näin. Jumalahan on nähnyt minut. Jumalahan on nähnyt tämän pienen pojan täällä Varkauden kaupungissa. Jumalahan taisikin kuulla sen minun uskoon tulon rukouksen 6 kuukautta sitten meidän olohuoneessa. Savontie 72, A7 olohuoneessa. Ja tiedättekö, tuo kokemus oli minulle niin pyhä. Minä sain 3 päivää tuon kokemuksen jälkeen oman kotiseurakuntani rukouskokouksessa kielellä puhumisen lahjan merkiksi. Uskon, että olisin voinut jo puhua siinä tilanteessa kielillä, jos olisi vähän aikaa jatkettu. Mutta keskiviikkona omassa rukouskokouksessa Herra antoi kielellä puhumisen armolahjan ja ylistin Herraa uusin kieli, kun nuorisopastorimme Kari Honkanen rukoili minun puolesta. Mutta tuo kokemus tuosta Jumalan voimasta oli niin pyhä. Minä en ainakaan 10 vuoteen kertonut siitä kenellekään. Minä en uskaltanut. Minä en uskaltanut, kun minä ajattelin, että tämä on jotakin niin pyhää sellaista, että mitä minä en voi jakaa kenellekään, kun muut ei ymmärrä, mitä minä olen kokenut. Ja ystävät, tänä päivänä sanajulistajana olen saanut olla 21 vuotta kokoaikaisesti julistamassa evankeliumin sanomaa. Se on lyhyt aika. Mutta tämän 21 vuoden perusteella minä voin sanoa, kallis arvoisin asia minulle sanajulistajan tehtävässä on pyhän hengen voima, hänen voitelunsa ja hänen läsnäolonsa. Kallis arvoisin varustus. Ei ole ne kirjaimet, mitä olen jostakin opiskellut,
Ei ole ne vuodet, kuinka monta vuotta olen palvellut. Ei ole ne eri tehtävät, missä olen saanut olla mukana. Tärkeintä on se, että saan olla täynnä pyhää henkeä. Halleluja. Tärkeintä on se, että minut on puettu voimalla. Meinasin huutaa, mutta hillitsin itseni. Minut on puettu voimalla. Ja se on konkreettista. Kohta numero 2. Onko mulla vielä aika? Mahtavaa. Kiitos Jumalalle. Ei ole enää tunti vielä meni. Toinen, joka kuvaa tätä samaa asiaa, on ilmaisu pyhällä hengellä kastaminen. Ja menemme nyt Luukkaan evankeliumin lukuun 3. Ja täällä yksi Jeesuksen Kristuksen tuntomerkeistä, hänen palvelutehtävänsä tuntomerkeistä, Johannes Kastajan sanomana on näin. Luukas 3:16. Niin Johannes vastasi kaikille sanoen, minä kastan teidät vedellä, mutta on tuleva minua väkevämpi, jonka kengän paulaakaan minä en ole kelvollinen päästämään. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Ja tämä henkilö, johon tässä viitataan, on hän, josta sanotaan, katso Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin. Tämä sama Jeesus, joka kuoli Golgatan ristillä meidän puolestamme, ja hän sovitti meidän syntimme. Tämä Messias, joka tuli taivaasta ja kuoli ja kärsi meidän puolestamme. Huomaa hänen tehtävä kuvaansa sanotaan. Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin. Mutta Johannes myöskin sanoo, hän tulee. Hän tulee. Ja tämä sama Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin, hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Tämä on Jeesuksen messiaanista palvelutyötä. Synnit saadaan anteeksi, mutta Jumalan kansa kastetaan voimalla niin, että tuntuu. Kiitos Jumalalle. Ja apostolien teoissa vielä viitataan juuri tähän samaiseen lauseeseen. Luvussa 1 ja jakeessa 5. Täällä sanotaan seuraavat sanat. Apostolien teot 1 ja jae 5. Sillä Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä, ei kauan näitten päivien jälkeen. Nyt uudessa testamentissa, näissä molemmissa raamatun kohdissa, jotka luvin, missä puhutaan kastaa pyhällä hengellä ja tulella, teidät kastetaan pyhällä hengellä, niin kuin sanottiin apostolien teoissa. Molemmissa käytetään mahtavaa ilmaisua, tätä sanaa kastaa. Se on kreikaksi baptizo, se on englantilaisessa baptize. Ja se tarkoittaa kastaa upottamalla veden tai nestemäisen materiaalin alle. Ja nyt se kielikuva. Kun kreikan kielen kirjoittajat ottaavat tämän sanan, niin tässä on kaksi mahtavaa kuvaa, miksi tätä sanaa on nyt käytetty. Jaksatteko kuulla nyt 5 minuutin, siellä lähti jo sisaret kävelemään. Nyt alkaa Saaran mehevin osa istua alas, takaisin. 5 minuutin kreikan kielen oppitunti, tämä on kuule mahtavaa, tämä on mahtavaa. Mitä tämä sana tarkoittaa? Sana kastaa käytettiin esimerkiksi, kun laiva uppoaa. Kun laiva uppoaa, niin se rupeaa täyttymään, siis laivan sisukset alkavat täyttymään vedellä. Ja sitten laiva alkaa uppoamaan ja viimein laiva on täynnä vettä ja vajoaa sinne pohjaan. Niin, että laiva on täynnä vettä ja se on veden ympäröimä ja laivan päällä on vettä. Siis laiva on uponnut, upotettu veteen. Se on kastettu, baptizo, siihen veteen. Ja nyt tätä samaa kielikuvaa käytetään tässä yhteydessä. Katso, Jumala ei halua, että hänen kansansa on vaan niin kuin, että joo, mulla on vaan niin kuin oikea jalka on niin kuin täynnä henkeä. Niin kuin joskus kesä on, menemme laiturille istumaan ja laiturille otetaan sukat pois ja sitten heilutellaan jalkoja siellä vedessä. Ja ai että se virvoittaa, eikö ole näin? Olet tämmöisessä hikisissä juhlakengissä ollut koko päivän.
Ja menet laiturille ja siinä raikkaassa vedessä heiluttelet nilkkojani. Ai, virvoitusta, ihanaa virvoitusta, tuntuu hyvältä. Mutta Jumala haluaa, että hänen kansansa kokee muutakin kuin virvoitusta silloin tällöin. Jumala on tarkoittanut hengen kasteen. Kasteen hengessä ja tulessa. Ei ainoastaan niin, että joskus liprutellaan laiturilta, että vähän nilkoissa tuntuu, pikkusen tuntuu virvoitusta. Raamattu käyttää ilmaisua, teidät kastetaan pyhällä hengellä ja tulella. Teidät siis upotetaan pyhään henkeen, Kristuksen elävään läsnäoloon niin, että kaikki sinussa on täynnä Jeesusta. Kaikki sinussa on täynnä pyhää henkeä. Niin, että sinä sisuksesi ovat täynnä pyhää henkeä. Ja sinut on ympäröity pyhällä hengellä. Ja vielä pyhä henki on sinun päälläsikin kaiken lisäksi. Ja aina kun me olemme täynnä pyhää henkeä, me olemme täynnä Jeesusta, Kristusta. Nyt me voisi sanoa ison aamenen ihan pitkään. Halleluja, se oli vaatimaton aamen. Sano kunnon aamen. Aamen! Ei tullut vieläkään hyvin, mutta eiköhän se tästä lähde kohta menemään. Kiitos Jumalalle. Toinen kuva, mitä sanotaan tästä sanasta kasta. Liittyy kankaan värjäykseen. Oli palju, mihin oli laitettu väriaineen kyllä tämä liukus. Ja sitten tämä kankaan värjäjä, hänellä on kangas siinä vaatekappale. Hän nostaa tämän vaatekappaleen ja laittaa sen siihen väriliuospaljuun. Ja hän painaa sen vaatekappaleen, sen kangaskappaleen siihen väriliuokseen. Puristelee sitä siellä liuoksessa. Ja jättää sen sinne nesteliuokseen, väriaineliuokseen niin pitkään, että joka ikinen kuitu tuossa vaatekappaleissa on tuon väriaineen kyllästänyt. Ja tämä on sana, jossa käytettiin ilmaisua baptizo, eli kastaa, eli upottaa. Ja näetkö nyt, kun Luukas hengen voitelun alla käyttää ilmaisua, Jumalan karitsa tulee ja kastaa teidän pyhällä hengellä ja tulella. Hän tahtoo täyttää joka ikisen kuidun sinun sydämessäsi. Niin, että joka ikinen kuitu sinussa, joka ikinen sielun sopukka, on täynnä pyhää henkeä. Ei vaan tuossa pinnassa. Ei vaan jossakin sivussa. Vaan niin, että minun elämäni on läpikotaisin Jumalan läsnäolon läpitunkema. Halleluja. Siitä puhuu tämä pyhällä hengellä kastaminen. Kiitos Jumalalle. Ja kolmas termi. Muuten tässä kun me puhumme, asian mielenkiintoinen asia on se. Kun sanaa saarnataan, ei tarvitse odottaa iltakokouksen rukouspalvelua, jotta me voisimme ottaa sanan saarnaamisen hedelmän. Eikä tarvitse odottaa tämän raamattutunnin loppurukousta. Katsos, mitä nyt tällä samanaikaisesti, miksi sanon tämän, minä tiedän sen. Ja minä näen hengessä, että siellä ihmisiä täyttyy parasta aikaa pyhällä hengellä. Minä en puhu tätä niin kuin uskon kautta, vaan näin tapahtuu. Samalla kun saarnaa tätä Jumalan sanaa, niin siellä hengen maailmoista virta menee ja monet täyttyy pyhällä hengellä. Ja jos tuntuu välillä siltä, että nyt oli niin koskettava sana, että voisi vaikka pikkusen röpläyttää ulos vieraita kieliä, niin anna tulla vaan, ei ole mitään pahaa. Jos rupeaa puhumaan niin kovasti kielillä, että rupeaa häiritsemään, niin sitten minä pyydän vaan, että järjestysmiehet, kantakaapa tämä. Että niin kauan ihan täysi hengenvapaus, kun ei mene häirinnän puolelle. Että jos vähän kiinnittää kielillä, niin anna tulla vaan. Koska henki täyttää. Raamattu sanoo, usko tulee kuulemisesta. Kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Me saamme sen, mitä me saarnaamme. Ja nyt kun me saarnaamme tässä hengen täyteydestä, voimalla pukemisesta, Jeesus Kristus vahvistaa sanansa sitä seuraavien merkkien kautta. Ja mehän täytymme hengellä tässä. Halleluja. Kiitos. Joten älä nyt ihmettele sitä, että jos sinun kohdallasi istut siinä ja ilman varoitusta, niin yhtäkkiä menee voimavirta läpi. Mitenkö se näin? Koska Herra on täällä. Hän on täällä. Hänen voimansa on täällä.
Kolmas ilmaisu voimalla pukemisen ja pyhällä hengellä kastamisen lisäksi on voiman antaminen. Siis voimalla pukeminen ja pyhällä hengellä kastaminen. Ja kolmas on voiman antaminen. Ja nyt otamme tähän tämän tutun ja turvallisen jakeen apostolien teot luku 1 ja jae 8. Vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa, että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Halleluja. Nyt lataan puolen tunnin saarnan. Kiitos veli. Lataan puolen tunnin saarnan 10 minuutissa. Muutamana kiteytettynä lauseen. Ottakaa nyt vastaan. Kun me tutkimme Jumalan sanaa, me huomaamme, että aina käsi kädessä, kun puhutaan pyhän hengen vastaanottamisesta ja pyhän hengen lahjan saamisesta, aina voima on hengen ilmenemismuoto ja hengen vaikutus. Aina. Eli henki ja voima kulkevat käsi kädessä. Aina kun henki tuli, niin siitä ilmeni tavalla taikka toisella voiman julki tulemista ihmisten elämässä ja ihmisten palvelutehtävässä. Kiitos Jumalalle. Ja nyt kun me luimme tämän Raamatun kohdan, toinen suuri totuus, jonka me voimme todeta, on se, että tämän voiman antamisen tarkoitus on varustaa Kristuksesta todistamiseen. Olemmeko tästä samaa mieltä? Halleluja. Ja nyt tämä on mahtava totuus. Kun pyhä henki tulee, niin te saatte voiman. Huomaa se sama voima, mistä me äsken puhuimme. Voiman, että tuntuu. Voiman, että tietää, että sinut on ladattu. Sen takia muuten minäkin tässä vähän uudan. Ei johdu kofeiinista. Vaan ihan oikeasti, kun joskus kun voima tulee, joskus hän on kuin hiljainen tuulen hyminä. Mutta joskus on voimaa sillä tapaa, että ei oikein tiedä, että mihinkä suuntaan heiluisi. Ja se on ihan totta, minä olen kokenut sen. Joku Jumalan mies on sanonut juuri tämän esimerkin, että jos tuossa on nyt töpseli, seinässä on siis tämä, onko se töpseli? Ei se töpseli, oli vaan se pistorasia. Ja mehän tiedämme sen, että näissä nykyaikaisissa pistorasioissa on kohtuullisen vaikea tyrkätä sormia sinne. Pitää olla melkoinen fakiri, että onnistuisit sen tekemään, mutta kuvakieltä käyttäen. Jos sinä saisit jollakin ilmeellä tungettua sormesi sinne pistorasiaan, niin mitä tapahtuisi? Ei sinun tarvitse arvailla, että onko sormet pistorasiassa vai ei. Kenenkään ei tarvitse tulla sinulle sanomaan, että on rakas veljeni, sormesi on muuten nyt niin tuossa pistorasiassa. Kyllä sinä tiedät, milloin sormet on kytketty pistorasiaan. Kyllä sinä tiedät, milloin voimaa on. Sitä joko on, tai sitä joko ei ole. Ja nytten te saatte voiman, kun pyhä henki tulee teihin. Te saatte sen kaltaisen voiman, että Jeesuskin tunsi ja tiesi, milloin voima liikkui. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Eikä se tarkoita sitä, että me maitokaupassa puhkumme ja puhisemme. Minäkin tämmöisen innon vallassa menen sinne ja anna minulle yksi purkki maitoa! Paljonko se maksaa? Eihän se ehkä näin toimi. Mutta joskus voi olla sillä viisi voimaa, että on vähän vaikea niin kuin ihan pohjalla, että minkä suuntaan tämä menee. Mutta pointti on se, että voimaa on. Tämä voima on tunnettavissa oleva ilmiö. Ja tämä voima on annettu siksi, että me julistamme Kristusta, julistamme evankeliumia, olemme Kristuksen todistajina. Halleluja. Se on voiman tärkein tehtävä, miksi tämä pyhä henki, suloinen Herran kolmas persoona on meille annettu. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Ja nyt vanhassa liitossa on mahtavia esimerkkejä tämän voiman ilmenemisestä. Ihan kohta lopetetaan.
Siellä meille puhutaan, oot hukuttu tässä muuten hengessä. Tämä on kuulkaa kovaa hommaa tämä saarnan homma. Tulee hiki tässä ihan, että pitää ruveta treenaamaan enemmän. Mainitaan Otnielista, mainitaan Jeftasta ja mainitaan Simpsonista. Ja nyt ihan tähän loppuun, niin katsotaan Simpsonista muutama mehevä kohta. Ihan todistukseksi siitä, kuinka Simpson sai voiman. Ja huomaan nyt, että kun pyhä henki tuli vanhan liiton puolella Herran palvelijoiden päälle, kysymys oli ihan samasta pyhästä hengestä kuin mitä me koemme täällä tänä päivänä. Aivan prikulleen sama pyhä henki oli kysymyksessä. Menemme tuomarien kirjaan luku 14 ja jae 6. Tuomarien kirja luku 14 ja jae 6 sanoo näin. Otetaan jae 5. Niin Simpson meni isänsä ja äitinsä kanssa alas Timnaan, mutta kun he saapuivat Timnan viinitarhoille, niin katso, nuori leijona tuli kiljuen häntä vastaan. Silloin Herran henki tuli häneen, niin että repäisi sen niin kuin olisi repäissyt vohlan sulin käsin. Halleluja. Siinä oli hyökkäys ja oli voimaa, millä hyökkäystä vastaan puolustettiin. Siinä on, tässä on meevä kohta, mutta nyt emme siitä sen pitempään tarinoi. Luku 14 ja 19 kertoo samankaltaisen tilanteen. Silloin Herran henki tuli häneen. Nyt tämä on Vanhan testamentin tekstiä. Silloin Herran henki tuli häneen ja hän meni Askelonin, löi siellä kuoliaaksi 30 miestä, otti heiltä vaatteet ja antoi juhlapuvut arvoituksen selittäjille. On raakaa tekstiä, Vanhaa testamenttia mennään, mutta voimaa onkin päällä. Ja nyt menemme sitten luvun 15, jakeet 14-17. Kuuntelepas nyt tätä. Tämä on Raamattua, jota minä luen. Tämä on Raamatun sana. Kun hän saapui Lehiin, niin filistealaiset riensivät riemuhuudoin häntä vastaan. Silloin Herran henki tuli häneen, ja samalla köydet hänen käsivarsissaan olivat kuin tulen polttamat aivinalangat, ja hänen siteensä sulivat pois hänen käsistänsä. Ja hän huomasi tuoreen aasin leukaluun, ojensi käteensä, otti sen ja löi sillä kuoliaaksi 1000 miestä. Ja Simpson sanoi, aasin leukaluulla minä löin heitä läjään, löin kahteen, aasin leukaluulla löin heitä 1000 miestä. Sen sanottuaan hän heitti leukaluun kädestänsä, niin sen paikan nimeksi tuli Raamattu Lehi. Oli voimaa! Tämä on Vanhan liiton teksti ja minä luotan nyt siihen, että täällä on Raamattuansa tutkineita Jumalan lapsia täällä paikalla. Emme käy näitä teologisia syvyyksiä tässä mittailemaan. Mutta sen me voimme sanoa, että kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Simpsonin kohdalla Vanhan liiton aikana se oli se, että hän nappaa sieltä aasin leukaluun, halleluja, ja sillä antaa kyytiä sitten viholliskansalle. Ja ystävät, tällä Uuden testamentin aikakaudessa ajattele sitä, kun sinä olet täynnä pyhää henkeä. Vaikka sinä olet nitisevä aasin leukaluu. Vaikka sinä ajattelet, että en minä ole oikein minkään arvoinen. Ei minusta oikein mihinkään ole. Kun ei ole minulla, ei ole teologiatkaan oikein kohdalla. Eikä ole kokemusta siitä eikä tästä. Ja olen vasta antanut hiljakkoon itseni Herralle. Älä huolehdi. Jos hengen täyttämä Simpson pystyy toimimaan aasin leukaluun avulla, niin eikö Herra voisi sinua käyttää väkevästi myöskin, kun olet täynnä pyhää henkeä. Halleluja. Ja minä itseni näkisin tuossa Raamatun kohdassa. Minä olen siinä. Aasin leukaluun käppyrä. Aasin leukaluuna. Voitelun kädessä. Voitelun käytössä. Halleluja. Voimaa löytyy. Täyttyä pyhällä hengellä. Pukea voimalla. Olla kastettu pyhällä hengellä ja tulella. Tästä on helluntaista kysymys. Ja nyt viimeinen lause ja tähän me lopetamme. Koko tämän Raamatun jakeen, apostolien tekojen luvun 1, jakeen 8 tarkoitus oli seuraava. Jeesus tahtoi sanoa opetuslapsillensa tämä, että opetuslapset eivät palvele Herraa omassa voimassaan,
vaan Pyhän Hengen voiman kautta opetuslapset ovat, kuuntele tarkkaan, täysin varustettuja olemaan Kristuksen todistajia. Se on tuon Raamatun jakeen apostolien teot luku 1 ja 8 merkitys. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Kun teidät on varustettu Pyhällä Hengellä, olette täysin varustettuja olemaan Kristuksen todistajia. Halleluja! Eikä se tarkoita sitä, etteikö pitäisi lukea Raamattua. Ei se tarkoita sitä, etteikö pitäisi oppia. Ei se tarkoita sitä, etteikö pitäisi käyttää, mennä ja tulla Raamattukouluihin. Mutta se tarkoittaa sitä, jos sinulla on Pyhä Henki, silloin mennään eikä meitä. Jos sinulla on Pyhä Henki, se riittää, että Kristus voi sinua käyttää väkevästi. Ja nyt me nousemme kaikki ylös. Kiitos Jeesus. Tämän kokouksen päälle meillä ei ole rukouspalvelua, mutta meillä on iltakokouksessa on rukouspalvelu. Iltakokouksen pyydän oikein, että tuokaa kaikki uskosta osattomat ystävänne tälle paikalle. Jos teillä on kännyköitä, niin tuossa kohta tauon aikana, niin soittakaa kaikki uskosta osattomat paikalle. Koska Herra tulee tänä iltana pelastamaan sieluja. Hän tulee täyttämään meitä hengellänsä. Herra ilmestyy voimallisesti parantavalla voimalla tänä iltana. Niin hilatkaa kaikki ystävät, tuttavat ja kylän miehet tänne paikalle etsimään Herran kasvoja. Nostetaan kädet ylös ja aletaan ylistelemään Herraa. Nähdään Herran kanssa vettä samalla. Ala vaan rukoilla nyt kovasti. Ota vaan vastaan siellä. Vaan vastaan ihan nyt uskon kautta. Me olemme saarnanneet sanaa ja Herra vahvistaa sanansa sitä seuraavien merkkien kautta. Ja Herra pukee nyt voimallansa. Herra kastaa Pyhällä Hengellä ja tulella nytten. Herra täyttää Pyhällä Hengellä. Ota vastaan. Tätä tapahtuu juuri nyt. Ota vastaan. Pyydän kaikkia Jumalan lapsia tässä salissa rukoilemaan niin kuin vaan rukoilla voi. Rukoile vaan niin kuin rukoilla voi Herran nimessä. Vuodata sydäntäsi Herran puoleen. Vuodata sydäntäsi Herran puoleen. Shababa rendelelele kandurra babababa sarde kendelelele. Oh, santa ma guarde la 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 quando reperviara dalla mondo coro do porte vele le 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 le. Apro sindele quando ordele le via quattro sparco coro quando ordele le le le. Bravo lo mortu curu lo scincara la batara vos. Randele de chia tara la mondo re lo porta va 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 va. Aivan Pyhä Jumala, me olemme tällä Raamattutunnilla saarnanneet, Herra, opettaneet, Herra, sinun sanasi voimalla pukemisesta, Pyhällä Hengellä ja tulella kastamisesta ja Hengellä täyttymisestä. Ja taivaallinen Jumala, Herra Jeesus Kristus, Jumalan karitsa, joka pois otat maailman synnin. Herra Jeesus, kiitos siitä, että sinä kastat meidät Pyhällä Hengellä ja tulella. Ja rakas Jeesus, kiitos, että olet täällä, olet nytten kastamassa. Herra, olet nyt kastamassa Pyhällä Hengellä. Herra, olet nyt täyttämässä Pyhällä ja Hengellä. Herra, täytä lapsiasi voimallasi. Täytä lapsiasi voimallasi. Herra, täytä lapsiasi voimallasi. Päästä varpaisiin niin, että olemukset täyttyvät Pyhällä Hengellä. Niin, että uusi voitelu tulee. Niin, että voitelu tulee. Niin, että armolahjoja tulee. Uutta intoa tulee. Ja ikeet särkyvät voitelun pakosta. Kiitos Jeesus, anna voimelun virrata päästä varpaisiin nyt. Anna tuleen virrata päästä varpaisiin nyt. Jeesuksen nimessä ja veressä. Julistan tulta tämän juhlan kansan ylitse. Julistan Pyhän Hengen tulta tämän juhlan kansan ylitse. Julistan Pyhän Hengen tulikastetta tämän juhlan.
juhla kansan ylitse. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja Herra, he puhuivat uusilla kielillä, puhuivat eri kielillä sen mukaan, kun henki heille puhuttavaksi antoi. Herra, anna tässä hetkessä monille eri kielet. Niiden entisten kielten lisäksi anna uusia. Anna eri dialekti, eri murretta, eri kieliryhmää. Anna ikään kuin uusi potku kielellä puhumiseenkin. Anna profetaalinen ulottuvuus näihin kieliin. Jeesuksen nimessä veressä. Jeesuksen nimessä veressä. Profetaalista ulottuvuutta kieliin. Jeesuksen nimessä. Ja Herra, näet nyt tämän voimasi läsnäolon tässä. Nyt on usko tässä huoneessa täyttyä Pyhällä Hengellä. Sinä, joka et ole vielä koskaan puhunut uusin kielin, nyt on hetki, jossa sinä voit ottaa vastaan kielillä puhumisen lahjan. Sinä voit uskossa alkaa kävelemään vetten päällä. Uskossa kävelemään vetten päällä. Mutta sinun tulee avata suusi, kiittele Herraa suomeksi, ja nyt voi olla niin, että ajatus maailmaasi tai suuhusi tulee vieraskielisiä sanoja. Sinun tehtäväsi on avata suusi ja alkaa puhumaan vieraalla kielillä. He alkoivat puhumaan vieraalla kielillä. Jeesuksen nimessä. Täyty Pyhällä Hengellä. Avaa suusi. Ala puhumaan vieraalla kielillä. Voitelu on sinun päällä. Voitelu on sinun päällä. Voitelu on sinun päällä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Aborotu lobobusit rabababababako. Tehdäänpä vielä hetkeksi, että otetaan vieruskaveria kädestä kiinni. Tai käsi olkapäälle, kummipaan taipuu paremmin. Siunataan tässä toisiamme. Jos vaan kaveri antaa luvan, jos se sanoo, että pidä näppisi verossa, niin älä sitten. Siunaa vierustoveri. Voima liikkuu siellä. Voima liikkuu siellä. Voima liikkuu siellä. Katsos, Pyhä Henki tuo mukanansa ihmeen. Pyhä Henki kirkastaa Kristusta. Ja tässä kun hän kirkastaa Kristusta, niin hän samalla tekee ihmeitä. Koska ihmeet saavat meidät katselemaan Jeesusta, kuinka väkevä hän on. Ja siksi tässä on nyt ihmeitä tekevä voitelu. Ihmeitä tekevä voitelu. Ihmeitä kehon. Puhun selälle. Selkä parane. Jeesuksen nimessä ja veressä. Välilevyt terveeksi nyt. Ja se on voimavirta, joka menee jonkun välilevyn lävitse tuolta selkärankaa pitkin. Jeesuksen nimessä. Krooninen migreeni, murran migreenin vallan, Jeesuksen nimessä vedessä, migreeni ulos sieltä nytten, Jeesuksen nasaretilaisen nimessä. Ja uusia röörejä sydämeen, sydän on tukottanut, siellä on onko ohitusleikkaus olisi tulossa, sydän on tukossa, sellainen väylät on tukossa, Jeesuksen nimessä. Puhun sydämelle, parane. Sydämen verisuonet avaudu. Niin, että veri virtaa sydämen tukokset, parane. Jeesuksen nimessä ja veressä. Niin, että henki rupee kulkemaan. Henki rupee kulkemaan. Voimat elpyvät. Jeesuksen nimessä sydän tulee terveeksi. Kiitos Jeesus. Vakava keuhkosairaus. Ei ole kysymys astmasta, vai joku semmoinen, minä en muista sen hienoa sanoa, niin kuin nimeä. Mutta se on semmoinen, joka kasvattaa jotakin kudosta tuonne keuhkoihin. Ja hengitys on vaikeutumistaan.